Hei, oot sä ennen käynyt Linnanmäellä? En oo käynyt, oot sä? Mä kerran, siellä oli ihan mahtavaa. Oikeesti? Voi ei. Voi ei. No niin, tule nyt! En varmasti. Kyllä sinä uskallat. En uskalla ihan oikeesti. Meneekö me No mennään. Mua vähän pelottaa. Ei mitään hätää, mä pidän susta huolen. Ja mistä sä ottaa tosi? Ihan näitä paikallisia on. Mistä lähtee Linnanmäellä on delfinaari? Oletkohan nyt aivan maailmankartalla? Me olemme Tampereella särkänä. Minähän tamperelaisiin koske. Mä oon stadista. Lähdä mukaan. Kai mä stadilasta mukaan.